teen saman herätykseen, sen jälkeen aina mä samat rutiinit teen. Keitän kahvit ja vaikka vielä evätkin, voisinpa löytää tästä vielä onnenkin. Samoja jälkiä kävelen koneelle ja startaan sen miettien, mikä tässä hommassa niin kiihottaa. Eikö vois rennomminkin ottaa? Siitä mä aloitan peruskierroksen, aiheutan yleistä pahennusta ja aloitan fasessa aurajien vallankumoukseen. Kaikki mua aina mollaa, näytän keskaria ja painan tallan pohjaan. Kaasutan sitten vitun 40, tän tien varsi on täynnä pelkkiä kyrpiä. Eikö vois vaikka lähteä lomalle, pienelle kehitysmatkalle? Miettii ja saisko leivä jollain muulla kuin kyrpien teitä auraamalla. Konerikot mua aina joka kiven takana ottaa, näiden romujen korjaamisesta joka paikkaa kolottaa. En ymmärrä miten tästä vois nauttia, aina pitää kiitää ja nopittaa tahtia. On kaatanut 100 postilaatikot, puhumattakaan naapurin kyrpäkoomikot, jotka luulee olevansa hauskoja kirjoittamalla fasenauraista juttuja paskoja. En käsitä miksei tästä edes kiitosta saa, koitan tehdä työni ja aurata vaan. Miksi kaikesta pitää valittaa, miksei vois pitää turpaansa kiinni ja pysyä kotona? Koitan keksiä syytä miksi teen tätä, vastausta en saa muuta kuin aina viikonloppuna. Tarpeeksi kova humala tän olon helpottaa, toivottavasti se kesä alkas tulemaan kohtaa. Toivon että naapurini kuulisi terveiset, ettei mun tartis sitä kertoa nyrkkiteitse. Kaaduin sun postilaatikon tahalleen, mitäs vittuilit mun elopainalleen? Kauan tätä pitää enää jaksaa,